Et mitä uusia sieltä tulee, niin ne nousee ja laskee, että siinä pitää olla kärryillä sit vaan. Mutta en oo seurannut mitään potentiaalisia. Joo. On ne samat ollut ne top 20 varmaan, mitä on hehkutettu tässä viimeiset 5 vuotta. Niin. Mutta toi mikä itseäkin kiinnostaa tosi paljon, ja tosi monta täällä kysyy jo samasta aiheesta, että mäkin rupesin niinku tekemään pikkusen treidasta, kun silloin kun oli noin GameStop-hypeet ja muut. Ja sitten tutustuin vähän kryptoihin samalle ja kävin jostain vähän Dogecoinia ja se nousi kivasti. Ja siinä sitten luulin, että näinkö helppoa tää hommaa, mutta sen kyllä sitten nopeasti huomasi, että ei se olekaan niin helppoa. Ja sitten siinä alussa oli tosi vaikea niin löytää luotettavaa tietoa ja ylipäätään opiskella aiheesta, koska tuntuu, että ne kaikki YouTube-videot mitä löytää, niin ne vaan myy niitä omia projektejaan ja niin kuin aina... Niin, ne on aina niitä, kaikista tulee miljonääriä viikossa. Joo. Tai viimeistään ensi vuonna. Kyllä. Tai sitä seuraavan tai muuten, niin en mä oikein niihin perusta ollenkaan. Joo, eli... Mun mielestä aika hyvä sanonta on se, että toiset opettaa ja toiset tekee. Joo. Et siis, et he ketä tekee noita YouTube-hyppejä noit, niin he tienaa siltä, kun he saa sieltä ne omat fanit ja jotkut varmaan rekisteröi omia tilejä heidän tunnuksille jonnekin. Niin saa sitten siitä provikkaa, kun muut niin se on heidän työ varmaan, en tunne ketään, ketä tekee sitä, mutta se voi olla, että se on heidän työ sitten enemmän kuin se sijoittaminen oikeasti. Joo. Eli sulla ei ole niin tarkkaa se, tai sulla ei ole mikään tietty projekti, mihin sä oot enemmän keskittynyt, vai onko sitten tämmösiä mitä oot enemmän käynyt kauppaa? Ei, nykyään kun mä treidan, niin se on aina vaan toi Bitcoin, siinä on niin suuri volyymi, niin siinä on helppo sit toimii. Joo. Ja just tästä aloittamisesta sit vielä, että miten sä silloin alussa löysit itse tietoa? Että mistä sä lähdit opiskelemaan tätä asiaa? Ylipäätään krypto, vai lähditkö sä vaan kokeilemaan itse, vai mistä ihmisten kannattaisi hakea niinku tietoa, jos ne haluaisi opiskella? No mä en ole mistään oikeastaan hakenut tietoa. Facebookissa on noin sijoituskerhoryhmät, ihan osakkeilla, kryptoilla, kaikilla erikseen, niin kyllä sieltä hyvin ne voikin saa. Joo. Osaa vaan suodattaa ne trollit pois sieltä muut, ketkä ei välttämättä käyttäydy aina niin hyvin, jos joku aloittelee jotain kysyä, mutta kyllä ne hyvin pidetään kuosissa ja ylläpito vähän pitää kurikin yllä. Ja varmaan kryptoissakin hyvin usein se, että jos se kuulostaa liian hyvältä ollakseen totta, niin se varmaan yleensä on. Pitäisikö me ottaa aina yhdet juotavat siitä? Ei me kyllä siitä hieroma. Ei ollut, se olikin hierontaa myymässä. Se on muuten majaukraa. No thank you. Okei. Täytyy opetella toikin. Ja täällä kysyy, että millaisella summalla aloitit? 12 000. 12 000, okei. Joo. Mut se tuli siis se oli se pelikassa, minkä mä silloin alun perin päätin. Ja se oli sellainen krypto kuin Elongate. Mua nauratti se nimi niin paljon, että mä laitoin silloin ihan huviksi ostin vaan 100 €. Ja se oli siellä kryptoryhmässä joku Jones, edelleenkin tosi kiitollinen hänelle ja varmaan omalla tuurillekin, kun se nauratti vaan lähinnä. Se oli ennen näitä kaikki Elongate, Elon Muskin hypejä. Niin se lähti siitä sit raketoimaan aika hyvin, niin sit mä ostin vielä toisen setin 200 ja kolmannen setin 300. Ja sit onneksi oli Hereil myymässä ne pois. Niin sieltä tuli sellainen vähän reilu 10, minkä mä siirsin sit saman tien pelikassaan. Aha, no toi on aika hyvä aloitus. Joo, ja se oli se minkä mä päätin alun perin, että se oli $12,800, mitä mä pidin sitä pelikassana. Et kaikki voitot aina sivuun sieltä ja pidetään se kassa siinä. Joo. Okei. Sellainen, jos lähtee treidaan, mulla on 5% sääntö, että jos mä häviin 5% pelikassasta päivässä, niin se loppuu niinku siihen. Joo. Onko se vähän sama asia kuin jossain pokerissakin, että se käy mentaalipuolelle sitten niinku paha? No sieltä se tulee toi bankroll management, että 1/20 on sellainen kultainen sääntö. Joo. Et siis on aika paljon mokailla, että se raha sitten katoaa kokonaan. Joo. Niin saa mennä kuukausiputkeen perseelleen niin sanotusti, että menis kaikki. Nyt en kauheasti tässä pari viime viikon aikaa sitä noudattanut. 2 viikkoa sitten Sian raiskoolin, niin ei ollut läppäri ollenkaan mukaan, niin pelkällä puhelimella veti settiin, vaan mä vedin 2 kertaa tuplasti liikkuihin, kun eka veti sen 500 ja se meni 5 minuutissa, niin sitten sellainen kaikista aloittelemaisin virhe, että yrittää nopeasti saada sen takaisin. Joo. Mähän löin sitten päivästä sen heti toisen 500, niin sekin meni alle 10 minuutissa. Niin. Siinä pitää muistaa just tämä puoli ja se on hyvä tuoda esille, että siellä herkästi
herkästi voi mennä myös pakkasen puolelle ja nopeasti sitten, että kun pelataan. Ja sitten noita termejä voidaan käydä vähän läpi, koska aika moni ei varmaan tiedä mitä tarkoittaa liikuu vaikka tai tämmöisiä termejä. Mutta liikuu on se, että sun rahat menee. Niin. Kaikki. Aivan. Ja sieltä ei sitten enää noustakaan, kun ei ole sitä rahaa. Aivan. Huippuhaastattelu, siisti kuunnella, tällä sanoi Orion. Itse kun alkaa vaan loppumaan. Joo. Itse koen kryptot suht riskialttiina sijoituskohteena. Miten Toni itse kokee asian? Sen takia en sijoita niihin, kun en luota ollenkaan. Joo. Ja täällä joku kommentoikin samaa, että ymmärsinkö oikein, että kun kaikki kryptot on itsellä myyty, niin ei itsekään välttämättä usko kryptoihin, vaan nimenomaan hypeen. Joo, en usko. Joo. Ja enemmänkin se on sitten, haluatko sä sitten selittää mikä se on ero siinä, että ihan aloittelijalle, että kun et omista kryptoja, niin miten voit olla kryptotreidaaja? Eli miten se käytännössä se päivällä vaikka päivän aikana toimii se homma? No, ei varmaan treidaajaksi pysty lähtemään ihan tosta vaan. Joo. Oppirahoja pitää maksaa paljon, mutta edelleen se 5% sääntö, niin kyllähän sä voit aloittaa sillä 100 ja sitten se on se 5 euroa päivässä, mitä sä maksimissa häviit. Ja kyllä siinä nopeasti alkaa, varmaan itsellä tulee sellainen tieto siitä, että mitä mä tein väärin. Mutta se pitäisi vaan miettiä, että mikä siinä kusi. Kyllä. Mutta jos otetaan esimerkki päivä, kun sä teet sitten itse sitä treidausta, niin miten se menee, että no sulla on tietty projekti, oli se, että sanotko sä Bitcoin teet lähinnä vai? Joo, Bitcoin